Hei, nimeni on Irene Idänvalo, olen 32-vuotias sisällöntuottaja Helsingistä ja tänään aion sitten mennä nopeutettu vapaapudotuskurssille. Jännittää ihan hirveästi, sillä nopeutettu vapaapudotuskurssi tarkoittaa siis laskuvarjohyppykurssia. Seuraavaksi kerron 5 asiaa, jotka minua pelottaa eniten. Numero 1 on se, että mun päävarjo twistaantuu tälleen ekalla hypyllä. Ja mä saan paniikkikohtauksen siitä ja mä en osaa irrottaa sitä ja laukasta varavarjoa. Numero 2. Päävarjo twistaantuu vasta sit, kun ei ole enää aikaa avata varavarjoa. Eli vaikka en mä tiedä mikä se on se metrimäärä, mutta sanotaan vaikka 300 metrin päässä niin kuin maan pinnasta. Että se twistaantuu vasta sitten. Ja mä en saa irti sitä ja sit mä en saa laukastua varavarjoa. Se on toinen. 3. on se, että varavarjo twistaantuu. Että mä oon ensin laukassut päävarjon, se twistaantuu, mä irrotan sen, sit mä pistän varavarjon pimp ja sit se twistaantuu. Sit mä lennän alas näin. 4. asia, joka mua pelottaa, on se, että varjoissa ei ole mitään ongelmaa enää ja kaikki menee hyvin, mutta mä laskeudun näin. Ja katkaisen mun molemmat jalat. Se olisikin kiva. Ja 5. asia, joka pelottaa, on se, että mä saan paniikkikohtauksen jossain kohtaa ja menetän mun toimintakyvyn hypyn aikana. Eikö se ole rentoa? Eikö se ole rentoa? Ja äiti, anteeksi, mutta siis kyllähän mä nyt hyppään. Se on siis ihan 100% varma, että mä hyppään. Mun pitäisi lukea, no joo, 34 sivua, ei oo paha. Ennen kurssin aloitusta. Hyppytapahtuma ei suinkaan ala siitä, kun poistutaan koneesta ilmassa. Jotta kaikki sujuisi hyvin, on tärkeää huolehtia myös valmistelusta. Päätös hypätä on hyvä tehdä jo edellisenä päivänä, sillä näin ehtii henkisesti valmistautua tulevaan suoritukseen. Riittävä yöuni ja ravinto ovat myös tärkeitä. Väsyneenä tai nälkäisenä keskittyminen on vaikeaa. Liitteessä 4 sivulla 226 on kerrottu laskuvarjohypyn mentaalipuolesta ja jännityksen hallinnasta. Täällä on näytetään, että toi on toi asento, missä pitää hypätä. Dollattiin. Vaara, tilanteet, epästabiili asento, kädet, käsi tai jalat, jalka sisällä kaatuu kyljelleen, selälleen, mahdollista sotkeutua avautuvaan varjoon. Veto valjasta, kahva ei lähde, ei vetoa, päävarjo ei aukea, uusitaan veto, tehdään varavarjotoimenpiteet. Niin mä nyt luen tän tässä näin ennen. Ohessaan tää tietenkin voinut lukea vähän aikaisemminkin, mutta kun siis mä vihaan lukemista ensinnäkin. Enhän minä nyt tämän perusteella opi mitään. Mun täytyy olla tekemässä kaikkia asioita. Mä en oo mikään pänttääjä. Mutta tää nyt on varmaan tämmönen nice to have pikkulisä, että on vähän lukenut ennakkoon, mutta eihän mä tästä opi helvettiäkään. Mulla menee 2 lausetta, niin mä oon heti silleen, että joo, mitäs söis aamupalaksi, mitä mä teen huomenna, missä mun kaikki koiranpennut on. Ei mulla oo koiranpentuja, miksi mä mietin koiranpentuja, kun mä oon allerginen koirille. Tolleen mä alan miettii. Apuvarjo voi avautua joskus ja tulla kuvun etureunan kautta kuvun alapuolelle. Tehdään korjauskokeilu. Jos varjo ei käyttäydy normaalisti, tehdään varavarjon toimenpiteet. Apua. Asento on hallitsematon. Avataan päävarjo heti. Apuvarjo turbulenssissa. Avauksessa Mikä turbulenssi? En mä halua turbulenssiin. Siis tämän takia mä vihasin olla koulussa, koska mä en vittu pysty lukemaan. Ensinnäkin kaikki noi metelit, siis mä kuulen koko ajan tuolla jotain porausääniä, mä kuulen auton ääniä, mä kuulen miten lapset huutaa. Mulla ei ole korvatulppia, enkä mä pystyisi keskittyä korvatulpat päässäkään. Mua vituttaa lukea näytöltä, mua vituttaa lukea kirjasta. Mä en siis kaikki mitä mä luen on koko ajan silleen, että en mä tiedä mitä mä luen. Mitä mä äsken luin? Se ainoa, miten mä pystyn keskittyä on silleen, että ihminen selittää mulle näin, niin mä pääsen itse tekemään sitä tai kuuntelemaan näin. Jos mun pitää tällaisessa vitun metelissä yrittää lukea jotain, niin sitten ei tule hevon vittuukaan. Sentään tällaisissa jutuissa mä tajun, kun mä voin vaan katsoa, mitä tossa tapahtuu, eikä tarvitse lukea mitään typeriä sanoja. Onko mitä muuta ääntä? Varjon avautuminen, okei. Lentää ei lennä. Kupu säännöllisen muotoinen, punokset kireällä. Ilmatila näyttää ilmavalta. Korkeus. Apua! Oikeesti. Mitkä on kahvat?
Kuitenkin mä lennän jonnekin, tiedättekö, johonkin puuhun tai johonkin kanssa. Että kyllä niin basicallyhän mä osaan jo hypätä. Niin kun se vaan tuolta raps aukeaa, jos ei, niin sit pitää tosta räpsäyttää, sit pitää tosta räpsäyttää, sit varjo aukeaa näin. Se on vaan se ongelma, että jos mulla iskee paniikkikohtaus, niin sit se on menoa sitten. Mutta ei mulla kyllä yleensä tuu paniikkikohtauksia, ellei mulla ole vaikka krapula tai joku. Yhdessä vaiheessa mulla aina laukesi paniikkikohtaus, kun mä söin. Mä en tiedä, mikä vittu siinä oli. Se ei liittynyt mitenkään niin kuin ruokaan, että se vaikka tyyliin lihottaisi tai olisi epäterveellistä tai jotain. Mutta aina kun mä söin, se syömisen tämmönen, se, että mun keho alkoi polttaa sitä ruokaa, niin se laukasi mulla paniikkikohtauksen. Fucking weird. Tämä oppiminen on mulle fine. Kyllä mä nyt tälleen opin. Vielä kun tässä olisi joku audio, joka kertoisi tästä taustalla. Kyllä tää on ihan helvetin siistiä. Sitten musta tulee erikoisjoukkueen tommonen laskuvarjohyppääjä ja Red Bullin sellainen Red Bull Aerodynamics tyyppi. Onkohan tää Utissa? Tää on varmaan sitä Uttia, minne mäkin menen. Apua. Jalat yhteen, okei, jalat yhteen. Mihin yhteen? Varmaan suoraan ja eteen tai jotain. Loppuveto. Plank. Oh my god. Nyt mä oon tässä loppuvedon kohdalla. Kun korkeutta on 2-3 metriä, tee loppuveto painamalla ohjauslenkit terävästi täysjarrutustilaa ja paina leuka kiinni rintaasi. Toi on se, joka mua ehkä eniten kuumottaa, toi loppuveto. Tietenkin kaikkien turbulenssien ohella. Eli kun, nyt kato, näin mä opin. Tiedättekö, näin mä opin se, että mä selitän sen sulle, niin silleen mä opin, koska sit mä joudun miettimään, että mitähän mä oikeesti luin äsken. Eli kun aletaan ole aika lähellä maata, oliko se 2-3 metriä vai 50 metriä? Näin se luetun ymmärtäminen, kato näin se pamahtaa, kyllä näin se tiukasti jää mieleen kyllä. Ollessa se finaalissa noin 50 metrin korkeudessa, ota hyvä alastuloasento, kädet ohjauslenkessä, polvet joustavasti, blä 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 blä. Niin, eli sit kun aletaan lähestymään maata, niin sit se alkaa näyttää sillä, että ei saakeli, toihan tulee niinku vauhilla toi maa. Niin sit sitä saattaa tehdä sen loppujarrutuksen vissiin liian ajoissa. Joka taas tarkoittaa sitä, että sä jarruttelet liikaa ja sit taas jos sä avaat sen taas tälleen, niin sit sä tuut niinku vauhilla alas. Suurin osa oppilaiden loukkaantumisista on nilkan nyrjähdyksiä tai murtumia, joista valtaosa olisi vältettävissä hyvän alastuloasennon pitämisellä loppuun saakka. Tää on ihan hirveä. Eli tänään mulla on Fönissä teoriaa. Huomenna mulla on teoriaa ja tuulitunnelilennot. Perjantaina mulla on teoriaa ja käytännön harjoituksia. Sitten mulla on teoriaa ja käytännön harjoituksia. Ja sitten mulla on hyppytoimintaa 5. päivänä. Niin mä vissiin jään tonne Uttiin yöksi. Koska täällä lukee, että kaikille kurssilaisille kuuluu bunkhouse-yöpyminen Utissa kurssin aikana. Ja se on teille etukäteen varattu. Mutta enhän mä saa unta missään toisessa, kun mulla on mun tempur tässä. Niin miten mä muka saan unta jossain bunkkerissa? Meillä on kerhotalolla toiminnassa myös buffetti. No niin. Lisäksi käytössä ne on kerhotalon keittiö. Miksi mä luen jotain tollasia, kun mun pitäisi lukea tätä? Ihan hirveä lukea näitä juttuja. Laskeutuminen veteen, laskeutuminen sähkölinjoihin, laskeutuminen katolle, laskeutuminen puuhun kautta metsään, kiinteään esteeseen törmääminen. Vittu. Redissä ollaan. Henkisesti tosin en ole ready ollenkaan. Let's mentiin luteet. Sonnilla seisoo. Mä oon kauhusta kankeena oikeesti tällä hetkellä. Mä oon oikeesti paskahousun kanssa. No niin, nyt on ensimmäinen teoriakurssi käyty. Siis me käytiin läpi kaikki ne samat asiat, mitä mä olin jo lukenut tänään päivällä. Ja sitten se tyyppi oli kans silleen, että niinku itse henkkohteen, mähän en ainakaan oppis tälleen näin mistään niinku dioista lukemalla näitä asioita, että kyllä mä niinku tekemällä opin. Sitten mä oon vaan silleen, että ei mene tyyliin, että ei mene, eihän mäkään niinku opi tälleen yhtään mitään, että mun pitää olla tekemässä juttui.
Niin se oli ihan kiva, että se opettaja itsekin oli samanlainen, ettei sekään paperia niin tälleen. Eikä sitä muutenkaan voi oppia mitään laskuvarjohyppäämistä silleen, että lukee paperia. Mut silleen, eipä kuumota enää niinku ihan samalla tavalla tuo. Esimerkiksi se, että varjo menee niinku tälleen, twistaantuu näin, tai että tarvitsisi käyttää varavarjoa. Että se on kuulemma aika saatana harvinaista, että varavarjoa käytetään. Mut oli kivaa, mä oon ihan saatanan innoissani nytte. Mä olin koko ajan vaan silleen, että vitsi mä haluan mennä jo, mennään, en minä jaksa istua täällä, let's go! Päivä 2. Tänään me mennään harjoittelemaan tuulitunnelia. Pitääköhän mun ottaa tää mukaan? Vähän epäilen kyllä. Se oli se yksi opettaja oli silleen, että propsit jos luette ton. Mä eilen kannoin sitä tälleen, että kaikki varmasti näkee, että täällä ollaan niinku tärkeitä. Näin mä kannoin sitä, että varmasti kaikki tajuaa, että tässä ollaan niinku oikeesti tekemässä niinku isoja juttui. Tulin minuuttia etuajassa. Toi näyttää sellaiselta. Toi näyttää laskuvarjolta. Tää on tää meidän toimisto. Mikä tää on? Neukkari. Tässä mä istuin sit eilen. Tässä. Kiva kun mä heitin tää kameran lattialle äsken, niin vähän toimii paskasti. Mä en kertonut tätä taustatarinaa. Eli siis yksi minun rakkaista seuraajista osti mulle tän lahjaksi tän kurssin. Ja kun mä kerroin tästä, niin äiti soitti mulle aivan paniikissa, että et varmana mene. Mä oon nyt 2 tällaista puhelua saanut ja äitiltä, että en varmana mene. Varmana menen. Sori oikeesti. Mut joo, eli mulle siis ostettiin 7 tasohyppyä. Ja tää itse opetus, johon sisältyy tuulitunneli. Näköjään huomenna me lähdetään Uttiin ja mä oon siellä niinku 2 yötä sitten. Pois se kotona. Mä luulen, että se oli vaan 1 yö, mutta tuossa kalenterissa niin huomenna ollaan jo jossain. Apua, nyt joku laitan. Seuraavaksi minä pääsen tuulitunneliin. Siis kiva, mä en älynnyt, tai siis kyllä mä älysin, että me mennään sinne Uttiin, mutta en mä niinku älynyt, että se Utti on jossain niinku kaukana. Ja sitten siellä niinku luki siinä tilausvahvistuksessa ja tälleen, että siellä on joku bunkkeri, missä niinku voi nukkua. Että siellä on tyyliin niinku kerrossängyt ja tolleen meille harjoittelijoille ja varmaan muillekin. Mut niinku enhän minä herneprinsessa pysty missään kerrossängyssä nukkumaan. Ja kun uni on vielä niin tärkeetä, ennen hyppyä, niin sittenhän mä siellä on jossain bunkkerissa niinku 4 miehen kanssa ja kaikki kuorsaa kanonissa ja sitten mä en saa unta siellä ollenkaan, niin siellä on siis leirintäalue, niin mähän menen sinne mun Respo-karavaanilla! Ja sitten aina kun Respo-karavaan nyt näkyy seuraavaksi tässä videolla, niin se on sitten mainos. Muistakaa sen, se on vittu mainos! Niin vähän kiva mennä sillä Respolla sinne. Kun mulla on siinä mun Respossa, niin mullahan on siellä siis Tempur-patja. Tempurin patja. Se on Tempurin petauspatja. Ei ole koko patja, mutta on Tempurin petauspatja. Sitten mä otan sinne mun hyvät tyynyt. Mä voin laittaa mun jääkaapinkin sinne. Mä voin laittaa sinne muutamat vissyt. Oi. Siis toi tuulitunneli meni ihan päin helvettiä. Tai ei se mennyt ihan päin helvettiä. Mut kun mä en ymmärtänyt oikeesti sanaakaan, mitä se tarkoitti niillä sen käsimerkeillä, niin siksi se meni vähän huonosti. Kun se teki jotain niinku tälleen näin ja tälleen näin, niin mitä toi tarkoittaa? Mä tiedän, että tää on suorista jalat, tää on koukista jalat, tää on laitan napaa alaspäin silleen, että sä oot tämmöisessä asennossa. Sitten tää, olikohan tää, että avaa varjo. Ja tää oli, että rentoudu, relax bro, relax. Ja sitten, mut niin mähän jännitin siellä tuulitunnelissa tälleen, vaikka oikeestihan mun pitäisi olla ihan
Ihan vaan näin rentona. Te ette ymmärräkään, kuinka vitun innoissani mä olen. No niin, se on sitten road trip jälleen kerran Irmelindalle. Kiva, mä oon 2 tuntia myöhässä. Jotenkin se eilinen toi laskuvarjohyppääjä niin antoi vähän semmosen kuvan, että tulkaa sitten kun tuutte, että eipä tässä nyt niinku, että joo, että sitten kun ehitte ja näin. Ja sitten taas se toinen tyyppi soitti mulle jo 6 silleen, että no niin, missä sä oot, että täällä nyt no me aloitetaan sitten opiskelut ilman sua, että Kun mulla oli niin pitkät kynnet, ne oli kasvanut niin yli, ja mua pelotti se, että jos tuolla niinku tulee jotain säätöä, niin mä en halua, että mulla vaikka räpsähtää kynsi irti jossain kohtaa. Niin mä kävin laittaa ihan tällaiset lyhyet, kauniit, pienet. Niin nyt niin mä voisin vaikka soittaa kitaraakin, jos mä haluaisin. Kun normaalisti kynsihuolto kestää tunnin tai vähän päälle tunnin, niin tää nainen, joka teki mulle kynnet, niin se teki niin pikkutarkkaa duunia, niin se veti 2,5 tuntia. Niin en mä ole valmistautunut siihen, että se menee 2,5 tuntia. Niin siksi olen nyt sitten myöhässä. Mutta ei se haittaa. Huomenna meillä on kokonainen päivä 9-8 opiskeluja. Äiti kysyi taas, että mitäs meinaat tehdä viikonloppuna? Mä sanoin sille suoraan, että joo, että mä menen nyt hyppäämään sinne, että jos sä yrität nyt niinku taas soittaa ja sanoa, että älä hyppää, niin mä blokkaan sut sitten, koska tää nyt tulee kuitenkin tapahtumaan, niin se ei auta yhtään mitään, että huudetaan, että älä tee, koska mä olen mieleni jo niin kuin, minä olen päätökseni tehnyt. Pakkasin ihan raivolla, en mä tiedä pakkasiksi mä niinku yhtään mitään, mutta kun mä ajattelin, että 2 päivää, mitä mun pitää nyt edes periaatteessa pakata? Muuta kuin ehkä hammasharja ja jotain niinku. Mitä ihmisen kuuluu pakata? En minä tiedä. Mut se oli niin mood, kun mulla on täällä autossa valmiina peitto ja tyyny. Vaunussa on valmiina patja, siellä nyt obviously on valmiina. Mut niinku, mun ei tarvinnut silleen alkaa säätää. Et makuuhuone on jo mukana. Ei tarvi säätää mitään. Toi on kyllä niin ihana toi koppi. Ihana respokoppi. Sitten kun mun tää niin yhteistyö ton respon kanssa menee päätökseen, niin mä saan joko ostaa se itselleni, palauttaa sen tai myydä sen. Niin jos joku teistä on kiinnostunut tollasesta pikkukopperosta, niin saa ottaa yhteyttä. Mä voin myydä sen hyvään hintaan. Se on ihan siis mua varten rakennettu. Mä oon sen ensimmäinen käyttäjä. Nyt toi paikka lähestyy ja mua jännittää. Skydive Finland, siinä lukee tuo, selvä. Täällä on telttoja, täällä on ihan sikana niinku matkailuautoja ja telttasia ja kaikkea. I'm nervous. Mun kuuluu mennä. Ehkä mä soitan sille Paavolle nyt. Hei, täällä on Irene. Mä saavuin tänne nyt. Joo, niin mihin mun pitäisi niinku mennä? Mä kävin nyt tuolla sisällä. Tuolla oli ihan sikan jengi. Siellä tyypit söi iltapalaa ja pelaili keskenään ja tälleen näin. Sitten se tyyppi, joka niinku piti mulle nopeasti ton tourin, niin oli silleen, joo. Tässä on nyt tälleen, että niinku osallistuminen, tää on tämmönen korkean kynnyksen osallistuminen nyt, että jos haluaa aina juttelee jollekin. Kaikki tuolla tuntee toisensa ja mä en tunne ketään, mä oon ihan yksin ja Tuolla siis toi leiritaulu, mä kävin vähän kattoo sitä, niin mä niin ehkä saisin mun auton, tai siis tämän koko paketin sinne. Mut mä pelkään sitä, kun mä en ole mikään maailman paras peruuttaa tällä. Ja tuolla on aika ahtaat noi tiet, niin mä mietin, että pitäisikö mun jäädä tähän parkkikselle nyt yöksi. Sitten mä en pääse sähköihin. En usko, että se haittaa, etten pääse sähköihin, koska mitäs mä nyt sähköllä teen muuta kuin lätisen nyt tälle kameralle, perkele! Nyt ollaan niin kaupallisessa yhteistyössä, kattokaa, wow! Hei, olen nyt täällä. Pieni tilannekatsaus, tein itselleni tällaisen letin. Kello on 11.38. Pikku riikäppi, mitä tapahtui. Tulin tonne näin, kävin siellä pyörimässä. Kaikki oli jotenkin silleen, Sitten mä olin silleen, että mä en oikeasti, tää on vähän liian overwhelming. Niin mä lähdin käymään ABC:llä, ostin sieltä fishyä, ostin sieltä yhden leivän. Ihan kaiken varalta, että jos tulee nälkä, ei mulla tullut. Mutta kyllä mä oon 2 haukkua ottanut siitä, ihan hyvä leipä, ei muuta. Sitten mä olin silleen, okei, mä menen tonne leirintäalueelle. Mä laitan tämän mun respon tonne leirintäalueelle, vaikka se on vaikea. Täällä on siis, no huomenna näette sitten, tai siis
Näette, kun mä siis no kyllä sä nyt tajut. Niin, tänne oli vähän hankala tulla. Täällä oli tosi kapeat pienet polut, mihin mun piti tämän auton kanssa tulla ja tämän vaunun kanssa. Ja kun mä en ole mikään maailman paras peruuttaa täällä paskalla, niin vähän jännitti. Sain kuitenkin tämän mun veneen paikoilleen ja nyt vaan täällä. Sitten mä olin silleen, kun mä haluan pistää tämän sähköihin, kun täällähän on, siis kun täällä Respossa on niinku sähköt. Halusin suoristaa se mun sähköjohdon. Se on semmonen niinku varmaan joku 15 metriä pitkä paksu sähköjohto ja se oli ihan solmussa. Mä suoristin sen, kun en mä kehannut mennä tai siis niinku en mä kehannut tehdä mitään muuta. Mä halusin vaan säätää tämän mun oman pesän valmiiksi. Suoristin sen sähköjohdon. Sitten mulla oli kädet ihan sikalikaset ja sitten mulla oli silleen, että no niin, nyt mulla on niinku silleen, että okei, nyt mä menen pesee kädet tonne sisälle. Ja sitten mä oon silleen, että okei, ja nyt mä menen puhuu jollekin. Sitten mä näin sieltä yhden mun luokkalaisen. Mä ollaan siinä koulussa. Näin siellä yhden tyypin tuttu naama, sama kurssikaveri. Sitten mä menin sille juttelee, että mitä kaikkea mä missasin tänään, kun mun piti mennä laittaa kynnet. Sitten se kertoi. Ja sitten siihen tuli toinenkin kurssilainen. Ja sitten me juteltiinkin koko ilta. Minä ja ne 2 muuta tyyppiä. Oli ihan kivaa. Täällä boksissa on niin tunnelmallista. Kun mä löysin vielä tällaisen kuvausvalon, niin mun ei tarvitse käyttää tätä. Kun täällä on tällainen. Täällä on myös tällainen niin kuin megavalo. Mutta eihän megavaloa halua käyttää, niin nyt täällä on tosi tunnelmallista. Tiedättekö, kun on vaan semmoinen olo. Huomenna me opetellaan sivukaatumista tai jotain tällaista. Siis silleen, että jos tulee niin kuin vauhdilla alas sieltä taivaalta, että miten kaadutaan oikein, että ei murra selkärankaa tai jalkoja tai käsiä tai mitään. No varmaan siis kaikkea muutakin teoriaa, mutta meidän oppitunti alkaa kello 9 ja loppuu kello 8. Pitäis mennä nukkumaan, mutta kun ei jotenkin malta mennä. Kauniita unia minulle. Ja älä sä nyt nukaha, kun tää video on vielä kesken. Irene is not amused tällä hetkellä. Siis miksi mä en pakannut enemmän tyynyjä? Siis yhdellä tyynyn nukkuminen on siis täysin sulamahdottomuus. Ei pysty. Kiva, jos huomennakaan saa kunnolla unta ja mä näin vaan unta, että mistä kaikkialta mä hakisin tyyny. Mä näin unta, että mä olin tyyliin parkkeerannut hotellin pihaan. Sitten mä mietin, että mähän voin käydä hakemaan tuolta Respasta lainaan tyyny. Sitten mä näin unta, että mä olin kaverin pihalla. Että mähän voin hakea tuolta tyynyn. Elämä on rankkaa. Siinä on avattu varjo. Mä oon ihan paskana. Tällä irrotetaan päävarjo. Tällä avataan varavarjo. Tässä on tämmönen. Mun oli pakko lähteä nyt Prismaan ostaa itselleni tyyny, koska viime yö meni niin surkeasti, että mä en ota sitä riskiä, että mä nukun huomenna tai ensi yönä niin kuin vaan joku 5 tuntia ja sit mä paskana, kun mun pitää hyppää koneesta ulos. Tää menee niinku tosi aalloissa tää mun fiilis, että välillä mä oon silleen, että jes, nyt vittu hypätään, wuu! Ja sit välillä on silleen, että joo, mä en todellakaan oo menossa tohon koneeseen. Ja tällä hetkellä mulla on semmonen fiilis, että en todellakaan oo menossa tohon koneeseen. Koska niinku, siinä on silleen, että kun se varjo on täysliidossa, silloin vaan niinku periaatteessa kai vissiin pidetään vaan kiinni siitä tälleen näin. Mut sitten jos siitä vedetään niinku näin, niin silloin se on puolijarrutuksessa. Ja sitten taas kun halutaan tehdä loppujarrutus, eli kun sä oot 2-3 metrin päässä maan pinnalta, niin silloin vedetään loppujarrutus, eli näin, ja sitten vaan niinku varjo alas näin. Jos sen tekee liian ajoissa sen loppujarrutuksen, vaikka 15 metrissä, niin silloin ei missään nimessä saa nostaa käsiä ylös, koska muuten se varjo menee silleen niinku, vissiin niinku varjo menee taaksepäin ja sitten eteenpäin ja sinä heilahdat näin ja jotenkin, en mä tiedä miten, mutta sä pamahat silloin maahan ja kovaa. Ja silloin se on niinku, sit se on niinku kuolema. Sit se on kuolema pahimmillaan. Se pelottaa, että mä en osaa tunnistaa sitä, että kuinka korkealla mun pitää tai milloin mun pitää tehdä tää. Meillä on korvassa radio, missä on tyyppi, joka sanoo silleen vedä, pidä. Mut sitten on ihan hyvä chanssi kans, että se radio menee rikki. Tai että akku loppuu tai jotain tällaista näin, että tyypeillä on käynyt silleen, että ne ei oo kuullut sieltä radiosta yhtään mitään. Et esimerkiksi meidän opettajalla niin
sillä oli korvat vaan niin tukossa, että se ei kuulu mitään. Niin se pelottaa, että koska mä oon tosi kova poika niin kun, panikoimaan, niin jos mä teen sen loppujutun ja sitten mä päästäänkin tälleen näin ajatuksista jotain takas sen ylös, niin sitten mä tapan itteni tyyliin. Sitten myöskään, oliko se nyt alle 100 metrin korkeudessa, ei saa enää tehdä kovia käännöksiä. Niin kuitenkin mä vedän sen sitten tälleen näin spiraalissa tälleen näin maahan ja tapan itteni. Et mua ei pelota siis se koneesta ulos hyppääminen. Mua ei pelota silleen, että varjot ei aukeisi. Mua pelottaa se, että miten minä tulen sieltä, ne viimeiset metrit näin. Ja kyllä mua vähän kuumottaa kans, että se varjo menee kierteelle, mutta noi tyypit oli silleen, että se on tietysti niin yleistä, että se varjo menee kierteille, että sitä ei saa stressata. Se sanoi, että todennäköistä on, että yhdellä teistä menee kierteelle ensimmäisellä hypyllä. Ja totta kai se on minä, kenellä menee, tietenkin. Aika usein kyllä niin kun paineen alla, niin mä kyllä toimin aika silleen hyvin. Että mulla on fiilis, että joko mä stressaan ja panikoin ja teen hätiköityjä juttuja niin kun, koko sen hypyn aikana. Mut toinen vaihtoehto on se, että mä oon ihan fucking pro tossa. Ja mä vähän ehkä enemmän uskon sitä jälkimmäistä, että mä oon silleen niinku ekstra hyvä. Mä toivon. Kuitenkin se menee solmuun, se varjo. Mun pitää tehdä varavarjon avaaminen. Sitten mä teen jo loppujarrutuksen liian aikaisin. Sitten mä laskeudun johonkin sähköjohtoon. Miksi ihminen tekee tällaista itselleen oikeesti? Ei tässä mitään järkeä. Näin irrottaudut twististä. Näin et toimi. Mä painan 2 kertaa ympyrää. Joo, siis 3 kertaa, jos on kuvaa itteensä. No hei, heti kun tulee jotain hyvää ruutua, niin pitää vaihtaa pois. No sit se punainen vilkkuvalo on rek. Noniin. On todella epämukavan näköistä. Mä en sinne mene koskemaan. Ai mun pillu vai? Noin suomeksi sanottuna. Mene sinne. Noin, katse ylös. Hyvä taivuta. 2000, 1800, 1600. Joo, katsetta hiukan ylemmäs siinä ja sitten lävähti tuommoista sieltä. No miten tässä nyt sitten toimitaan? Vähän kun työnnät niitä vähän kauemmaksi toisestaan niitä taimaisi noin ja lähdet potkimaan siitä just noin. 2000, 1800, 1600. Noin, katse samaan suuntaan. Tuommoinen. Tälle ei kyllä tehdä mitään. Joo. Vai voiko tulla, pitääkö koittaa tuossa kohtaa? Jos kahvoit kiinni. Joo. Hyvä. Laskentaan. 101, 102, 103, 104, 105 ja morjens. Hyvä. Täältä näyttää tämä leirintäalue. Oikein bukaba. Bukaba. Jarispo. Wow. No niin. Nyt olisi tää päivä pulkassa. Ollut kivaa kyllä henkailla tuon mun ryhmän kanssa. Ja opetella juttuja. Meillä oli teoriakoe. Mä ihan tahalta vastailin siihen teoriakokeeseen asioita väärin. Vihaan kokeita ensinnäkin. Mutta silleen että me ei käyty läpi sitä teoriakoetta
silleen, että mitä kaikkea mä vastasin väärin, vaan me käytiin niin kuin se otti sieltä randomisti jonkun oppilaan vastaukset. Ja sitten me käytiin läpi, että mikä meni oikein, mikä meni väärin. No sillä meni kaikki oikein about tiedallaan, mutta mä en tiedä, ehkä me huomenna sitten katsotaan se mun koe, että miksi, tai mikä kaikki siinä meni väärin ja miksi meni väärin. Koska mulla on semmoinen fiilis, että mä tarvitsin lisää opetusta. Ja sitten mä oon sanonut silleen jotenkin, että mulla on niin kuin semmoinen fiilis, että mä tarviin lisää opetusta ja tälleen näin. Ja sitten niin kuin suurimmaksi osaksi niin kuin tyypit on vaan silleen, että hyvin se menee. Mä oon kyllä aika semmoinen niin kuin overthinker, yliajattelija. Mä oon tämän päivän sitten ollut aika silleen paiseissa, entä jos se ei meekään oikeasti hyvin. Mua ei pelota yhtään se, että me hypätään koneesta ulos. Mua ei pelota yhtään se, että mun pitää niin kuin tälleen avata se toi varjo ja tää. Mua ei se liitely tuolla ylhäällä myöskään pelota. Mua pelottaa se, että kun pitää laskeutua. Kun pitää laskeutua ensin 300 metriä vastatuuleen, sitten pitää kääntyä 200 metriä sivutuuleen ja sitten tulee loppufinaali, jossa pitää ajaa ihan suoraan. Ja kun on 50 metriä korkeutta enää, ja sitten 50 metriä korkeutta sä et näe enää tästä korkeusmittarista, kun se päättyy 100, niin sitten se on vaan niin kuin plompa. Niin 50 metrin kohdalla pitää laittaa jalat yhteen, koska fun fact, jalat on 70% vahvemmat, kun sä pidät ne yhdessä. Ja kun ne osuu niin kuin maahan sen sijaan, että sä menisit silleen padank. Että jos ne jalat yhdessä näin, niin ne on 70% vahvempia silloin. Niin mua vähän kuumottaa se, että se loppukuvio menee vituiksi. Tai että mä lasken myötätuulessa, koska jos lasken myötätuulessa tai laskeutuu myötätuulessa, niin silloin, koska sulla on myötätuuli, niin sä menet helvetisti kovempaa alas. Vastatuulessa, niin se vastatuuli jarruttaa tietenkin. Ja sitten tietenkin tehdään loppuveto, joka menee silleen, että pidetään kiinni molemmista kahvoista ja vedetään suoraan tähän eteen. Ja niitä käsiä ei saa nostaa. Mua kuumottaa, että mä kuitenkin jotenkin nostan ne, koska sitten tapahtuu se keikahdus ja patank, tullaan maahan. Toi kuumottaa, mutta kaikki vaan koko ajan jankuttaa sitä, että hyvin se menee, sä tykkäät siitä, niin sit tulee ihan tosi kivaa, sä niin. Niin tää päivä on ollut silleen, että ei jumalauta, että en mä kyllä pysty mennä tonne hyppäämään. Kyllä mä oon siis päättänyt, että kyllä mä sinne koneeseen menen. Ja kyllä mä tuun niin kuin tekemään sen täydellisesti. Mutta jumalauta. Siis, ja ei mua siis silleen, niin kuin, esimerkiksi tällä hetkellä, niin mä oon ihan siis rentona ja on silleen niin kuin jännitä. Mä nyt vaan tietenkin mietiskelen koko ajan kaikkia tällaisia kauhuskenaarioita, koska sanon, miten Irmelindan pääkoppa toimii. Mä mietin koko ajan kaikkia kauheimpia mahdollisia tapoja, mitä vaan voi niin kuin tapahtua. Huomenna sitten selviää, että kuolenko mä vai enkö mä kuole. Vai satutaanko mä itteni? Joudunko mä pyörätuoliin? Katkaiseeko mä jonkun solisluun? Puhkaisenko mä mun silmät? Mitä tapahtuu? Kukaan ei voi tietää. Voisiko joku enkeli, suojelusenkeli tai joku Jumala antaa mulle jonkun merkin, että kaikki menee hyvin? Joku merkki. Tai sitten joku selkeä merkki, että älä hyppää. Noi opettajat on hyviä opettamaan ja hauskoja ja hyviä tyyppejä. Ja meillä on ollut siis ihan superhauska päivä tänään. Ne ei ole tehnyt mitään siis sillai huonosti tai väärin tai tälleen. Mä oon itse vaan silleen pienessä luupissa. Mä koitan nyt tuijottaa TikTokia ja unohtaa tämän karun maailman huomiseen. Pelottaa ihan vitusti. Mä tiesin, että hyppypäivänä mä tuun itkeen. Mä en saa kuvaa tuolla taivaalla. Pitää hyppää 200 hyppyä, niin kun saa kuvaa itseensä tuolla. Kaikki pelottaa. Loppukuvio pelottaa, laskeminen pelottaa. Ja sitten kun mulla on silleen, että jos mä stressaannut, niin mä unohan kaiken. Mä unohan jopa mun oman nimen. Mä en muista, siis mun aivot menee niin vitun tyhjäksi, että mä en tiedä yhtään mitään. Niin kiva sitten, jos se varjotyyli menee johonkin malfunction-tilaan ja sitten mä unohan kaiken. Jännittää. Onneksi mulla ei ole sykemittaria, koska ei mua edes kiinnosta tietää, kuinka kovaa mun sydän hakkaa tällä hetkellä. Mä oon oikeasti ihan kauhasta kankeena. Tarkistus sisään. Tarkistus ulos. Siipi. Ylös. Alas. 101, 102, 103, 104, 105. 3500, 3500,
Sitten tuleeko nää nyt? Katso vaan siellä sillä kiintyvät tuollaista. 2500, 2500, 1600, 101, 102, 103, 104, 105. Toivon mukaan mä roikun. Varjon tarkistus. Onko varjo tämän mallinen? Tuleeko slideri alas? Onko muita malfunctions? Toivottavasti ei. Sitten kahvat irti. Pari pumppausta. Sitten käännytään. Panikoidaan. Olis muuta? Miten meni? Meni hyvin. Mitkä fiilikset? On kyllä aika mahtavat fiilikset. Onko? Oli tosi hienoa ja kyllä se harjoitus tuottaa tulosta. Sä tulit hienosti alas kanssa. No joo, yritin olla mukamassa pystyssä, mutta ei ihan riittänyt taidot siihen. 25 minuuttia mun hyppyyn. Mä olen ihan paskana. Aivan paskana. Aivan. Oh, ja. Se on menoa nyt. Katsotaan, jos mä jään henkiin. Apua saatana, ihan oikeesti apua. Ei jumalauta, mä tein sen. Mä tein sen. Siis... Toi oli ihan hirveetä. Ei ees ollut. Siis mua jännitti niin helvetisti ennen tonne koneen menoa. Sit sä koneessa yhtäkkiä kaikki jännitys katoo. On vaan silleen, että mitä helvettiä. Et, sydän ei hakkainen ollenkaan. Mä oon aivan rentona. Ei niinku mitään hätää. Sitten me pyöritään tuolla taivaalla. Kaikki muut hyppää. Paitsi niin kuin minä ja yksi toinen kurssilainen, kun huomataan, että tuossa on niin iso pilvi, että ei tässä voida niin kuin hypätä. Sitten koneessa niin kuin me vedetään ensin yhteen suuntaan. Sitten ollaan, että joo, ei voi hyppää. Mä oon vaan silleen, että tää on pakko olla jonkun merkki Jumalalta, että ei sun kuulu hypätä. Sitten jossain kohtaa kuitenkin on vaan silleen, että no niin, ja nyt hypätään. Sitten mä oon siinä ovella ja on vaan silleen, että ei vittu, mä pystyn. Sitten me mennään, hypätään koneesta ulos. Mieli menee ihan silleen aivan tyhjäksi, vaikka pitäisi muistaa niin kuin laskea silleen 101, 102, 103, 104, 105. Sitten pitäisi katsoa näitä korkeuksia ja näin, ja mä vaan niin kuin katselen niitä tyyppejä mun vieressä silleen, niin kuin mä unohan niin kuin aivan totaalisesti kaiken. Sitten jossain kohtaa niin kuin ne näyttää tälleen näin, ja sitten mä vaan silleen, että ai niin, korkeus. Mä huomaan, että oho, korkeus onkin jo Ei kun anteeksi, sitä ennen ne oli silleen, olikohan se tälleen näin. Mä olin silleen, että ai niin, harjoitusvedot 3 kertaa, löytyy, hyvä, yes. Taas hetki silleen, mitäs helvettiä. Katon taas korkeutta, nyt mä huomaan, että okei, nyt se on jo 1500 tyyliin. Sitten vaan varjo auki, mä vaan 101, 102, 103, huomaan, että okei, yes. Varjo on auki. Varjossa ei ole yhtään mitään malfunctions, ei ole twistejä, ei ole mitään line-overeita, ei mitään, näyttää täydelliseltä. Ja sit mä oon vaan siellä silleen, että no niin, tämähän onkin ihan rentoa. Tämähän olisi, mä vaan lilluin siellä. Mä en oikein uskaltanut ohjata sitä mitenkään, koska mä pelkäsin, että se alkaa mennä tälleen spiraalina alas. Vähän vaan niin kuin varovaisesti kääntelin sitä. Sitten kuuluu korvanappiin vaan, että Irene heiluta jalkoja, minä heilutan jalkoja. Ja sitten tulee jossain kohtaa, että Irene, nyt loppukuvio. Että tuut tohon suuntaan, tähän suuntaan ja minä kääntelen, mutta kun mä katson korkeutta, että okei, nyt on niin kuin enää 400, että nyt mun pitäisi alkaa tekemään sitä loppukuvia, jos mä huomaan, että tuuli vaan vie mua takaisin ylöspäin.
Ja loppukuvio meni miten meni ja alastulo meni just niin kuin mä ajattelinkin, että tullaan turvalleen. Ei onneksi sattunut yhtään, mutta niin kuin, vielä olisi 6 hyppyä jäljellä. Toi oli mun elämäni hirveän ja ihanin kokemus. Jotenkin aivan tyhjä olo. Mä en niin kuin tiedä mitään. Mut joo, jos olet miettinyt laskuvarjohyppyä, niin jos mä pystyn tähän näin, niin kyllä pystyt sinäkin.